Niin, mutta siinä on just, niin joo, mä ymmärrän tuon, mutta mä halusin vaan sanoa sen, että mun mielestä se, että jos sä katsot pornoa ja sä vempaat, niin ensi kerran, kun sä harrastat sun puolisonkaan yhdyntää, niin sä et pysty antaa sinne niin paljon, koska sä oot katsellut jotain kumitissejä jossain. Sitten jos sä katot niitä epärealistisia vartaloita ja kaikkea, niin sitten sä voit ruveta kokea silleen, että no ei toi mun vaimo olekaan niin hyvän näköinen. Mun mielestä se on niinku todella huono juttu, että ihmisille opetetaan, että porno on jees ja tätä pitää tehdä. Tämä meidän uusi tapahtuma on ihan hullu, koska meillä on ammattinyrkkeilyliitto nyt mukana. Eli meillä on niin, niinku, joo. Meillä on niinku kaksi ammattinyrkkeilyottelua ja yksi niistä on titteliottelu jopa. Ja sitten nyt meidän tulee joka puolelta maailmaa. Tämä ei ole sellainen niin kuin Leveli Fight Night 4, oli sellainen Roadman-eventti. Että nyt meillä tulee emiraateista asti ottelijoita ja Norjasta ja Virosta ja joka paikasta. Tämä on se meininki, niin mitä se pitää olla, tiedätkö, koko ajan. Tämä on just... Tervetuloa uuden podcast-jakson pariin. Suba-kanava, jos tykkäät tästä jaksosta. Muista toki myöskin peukuttaa videota sekä laita notificationit päälle, jotta et missaa seuraavaa jaksoa ja kerro tästä kaverillesi. Sekä description boxista löytyy linkki treeniohjelmatarjoukseen, jossa saat hintaan 89€ yli 10 treeniohjelmaa ja yli 30 erilaista ruokavaliota. Nämä treeniohjelmat saat loppujääksi itsellesi ja ohjelmia löytyy ihan aloittelijoiden treeniohjelmasta, lihasmassan kasvatusohjelmiin, voimatasojen nostamisohjelmiin sekä löytyy erilaisia diettejä, kuten esimerkiksi kova ydindietti, sitten löytyy carb cycling dietti, jossa säädellään vähän hiilihydraatteja, löytyy ketoosidiettiä, löytyy erikoisohjelmia esimerkiksi käsien kasvatukseen, pohkeiden kasvatukseen ja jopa se ohjelma, jolla minä itse tällä hetkellä treenaan, eli Dorian Yatesin High Intensity Training Method, jolla on voitettu jopa 6 maailmanmestaruutta, eli tällä kyseisellä ohjelmalla on paljon meriittiä. Joten klikkaa description boxissa olevaa linkkiä, hanki tämä paketti itsellesi, sä et tule katumaan ja sä tulet kiittämään itseäsi sekä minua myöhemmin. Tsemppiä treeneihin ja nähdään podcastin parissa. Original Cast, ja tänään meillä on Levelin Junnu, a.k.a. Suomen Dana White. Taas meillä on hetki viime nauhoituksesta aikaa ja käydään vähän läpi, mitä on nyt tapahtunut viime kerrasta. Ja aloitetaanko vähän Junnu sille, kerro vähän mitä Levelille kuuluu. No Levelille kuuluu ihan hyvää, että Tapsa nyt ei enää ole kuvioissa ja Tapsa ei tule edes ohjaamaan Fight Nightia nyt, että se on niin uskonnon pauloissa nykyään, että kun siellä viimeksi ottelijat sanoivat Free Palestine, niin se ei hänelle nyt käy ja meillä tulee uusi ohjaaja sitten, sitten tapahtumaan, että mun mielestä se on vähän hassua silleen, että jos sä menet kehään ja voit kuolla siellä, niin sitten sä et saisi sanoa sen ottelun jälkeen, kun sä voitat, niin mitä sä haluut. No, mä oon tosi samaa mieltä, mutta niin, kaikilla on uskomuksensa ja taipumuksensa joukkoonsa, johon haluaa niin supportaa, niin jos se tuntee siinä sitten jotain vääryyttä, niin enpä minä siinä tuomitsemaan sitten, mutta ymmärrän tota sun pointtia varsin hyvin kyllä. Joo, ja mitäs me Slimmillin kaarelle tehdään joka sunnuntai? No viime sunnuntai mä en ollut muuta kuin puhelulla. Mä olin tuolla emiraateissa, mut kutsuttiin sinne, olin siellä käymässä. Ja... ihan kutsuttiin? Joo, et toi Lusiolin Haares, toi mustavyö Brassijujutsun, niin se on, pyörittää siellä sellaista, mulla on itse asiassa tässä paitakin päällä, kuin UAE Warriors, ammattilaisvapaaotteluorganisaatio, ja siellä oli kahtena päivänä otteluilta. Et ensin oli perjantaina, oli Afrikka vastaan Arabia ja sitten lauantaina oli kansainvälisiä otteluita. Ja ihan hullu meininki. Mä en ole missään ikinä nähnyt tuollaista meininkiä. Ja emiraateista täytyy sekin sanoa, että hyvin pyörii yhteiskunta. Että siellä kaikki tietää säännöt, että jos sä oot maahanmuuttaja tai ulkopuolinen ja teet rikkeä, niin sä olet saman tien pihalle. Et mun mielestä on ihan hullua täällä Suomessa, vaan silitellään jengin päätä. Tai annetaan täällä niille jotain vankeustuomioita. Et siellä sä lähdet halvimmalla keinolla maasta saman tien ulos. Ja siellä ei ole rikollisuutta juuri yhtään. Siis mä pystyn menemään kaikki kultaketjut päällä siellä. Kukaan ei niinku halua ottaa sitä riskiä, että joutuu siitä maasta ulos. Ja kansalaisia kohdellaan tosi hyvin, että jos sä oot sen maan kansalainen, niin sä saat kansalaispalkkaa, ja jos sä meet
saman maan kansalaisen kanssa naimisiin, niin valtio tarjoaa sulle asunnon ja auton ja rahaa siihen päälle. Ja sitä ei tosiaan voi saada ulkopuolinen sitä kansalaisuutta noin vaan, että se pitää olla, sun pitää olla sen maan. Ja siellä tuetaan tosi paljon niin kamppailu-urheilua, että niitäkin kiinnosti tosi paljon siellä, että jos vaikka Fight Night joskus menisi sinne pitää otteluiltaa. Että siellä se oli hauska, kun Lucio pisti mut istuun vippiin silleen, että mä istuin niiden seikkien ja ministereiden. Mä katsoin, missä häijä vähän jengiä sisänsä. Joo, se oli ihan hullu juttu silleen, että sä tiedät, että nämä ihmiset, niin kuin se yksikin Sekboot vai mikä sen nimi oli, niin sen isä on tehnyt ton emiraatin tavallaan, hoitanut sen öljyn sinne ja hoitanut niin kuin, tai sen porauksen ja kaiken niin kuin modernisoinut ja yhdistänyt ne heimot silleen, että ne on nyt yhdistyneet Arabiemiraatit. Ja sitten se, mä otin kuvan perjantaina sen kulttuuriministerin kanssa, lauantaina se oikein itse tuli vielä kättelemään mua siellä VIPissä. Ja siis tämä kulttuuriministeri painaa $100,000 per show, kelaa, $100,000 niin valtion rahaa, koska ne haluaa sitä mainetta, niin kamppailulajin mainetta Abu Dhabille. Ja sitten mitä mä juttelin niiden ottelijoiden kanssa, niitä kohdellaan siellä todella hyvin ja kunnioittavasti. Ja se meni se tarina siellä jotenkin niin, miten Lucio sanoi, että joku sheikin poika meni brassijujutsuun ja siitä tuli niin kuin hyvä, tai semmoinen, niin kuin, se oppi sitä kautta todella paljon, niin sitten Seikki vaan sanoi, että kerta brassijujutsu on hyvä mun pojalle, niin se on hyvä kaikille, ja nyt sitä opetetaan siellä. Niin kuin, siellä. Mä lauantain istuin sellaisen kaverin vieressä, joka kouluttaa kaikki armeijan ja poliisin kouluttajat. Ja siltä mä kuulin myös kaikkea hurjia juttuja, niin kuin, että mitä se on nähnyt. Et nykyään ei metallipaljastimetkaan auta, kun on kaikkea muovisia aseita, mitä sä voit piilottaa vöihin ja kaikkea ihan hulluja juttuja. Mutta hyvä kokemus oli, mä oon Dubaissa käynyt aikaisemmin, mutta Abu Dhabi oli paljon rauhallisempi ja halvempi ja myös tosi kaunis niin kuin maa. Puhas, eikö mä aika käsittänyt, että sä menet kadulle, niin se on niin kuin tip-top, se on niin kuin, näyttää niin kuin, vähän niin kuin tulevaisuudelle. Joo, siis se on uskomatonta ja sitten siellä on tulovero 0% ja arvonlisävero oliko se 5% ja sitten yritysvero oliko se 0, se riippuu zoonista, mutta 0-2%. Tämä on ihan hullu juttu, että mitä teillä on. Mutta tietystihän nuo valtiot pelaa aina silleen, mä ainakin uskon, että ne pitää nyt aluksi niitä veroja ja sittenhän ne varmasti lisää niitä myöhemmin. Mutta niin, en tiedä, siellä on kuitenkin sitä öljyä sitten, että niin, voi olla, että siellä asiat on vaan hyviä, ettei tarvitse nussia sitten maan kansalaisia. Miten siellä päin Brasiliassa? Paljon teillä on siellä vero nyt sitten? No tulovero, se tietysti, meillä on niin kuin, vähän niin kuin OY-tyylinen yritys ja näin. Ja se vähän niin kuin, kun me ollaan gringoja vielä, niin aluksi ei tarvitsisi hirveästi maksaa. Okei. Okay. Sitten nyt joudut. No kyllä Suomessakin sä voit X määrän tienaa ennen kuin sä joudut alkaa maksaa alle, onko se 8 000 tai jotain. Vähän sama juttu aluksi oli, kun me tehtiin brassiyritys, niin Nyt sitä alkanut nousee ne veromaksut, kun tulokin alkanut tulee enemmän ja ollaan tiennyt enemmän ja tavallaan näin tulovero vuosittaisesti niin kuin vähän noussut, mutta ei meillä ole alvi esimerkiksi, että se on heti 24%, säästän, kun mä otan Suomesta ulkomailta rahat tänne, niin se on heti 24% enemmän jokaisesta myynnistä ja sitten pienempi tulovero, ei mitään vitu raiskattuja eläkemaksuja ja sun muita, niin kyllä sieltä säästää aika hyvän summan, kun ottaa ulkomailta euroja Brasilian firmaa käyttäen täällä paikallisesti, niin kyllä siinä pelaa ja hyvän siivun sille ekstra itse. Mutta toki kaikki tulot ei tule suoraan Brasilia-firmaa, että mulla on myös Suomi-firma ja maksaa myös Suomeen tällä hetkellä veroja ja vielä useamman vuoden tuun maksamaan varmastikin, vaikka mä Suomessa olen asunut 4 vuoteen. Mutta tuossa on muuten jännä junnu, teetkö, tässä kun mä kelasin, kun meillä on vähän noita, teetkö, teillä on eventtiä siellä ja ehkä Testo Timo joskus saattaisi Suomessa käydä. Ei, ja sen 1+1=2. Mutta tässäkin on sekin fucked up, että lajina kuitenkin on niin kuin väkivalta ja toisen satuttaminen ja
kun mä en ole asunut Suomessa pitkän aikaa, niin mitään terveydenhuoltokustannuksia sun muita, niin nehän oikeudet tippuu saman tien sieltä pois. Ja esimerkiksi mun vakuutukset täällä Brasiliassa kattaa vaan Brasilian sisällä tapahtuneet jutut, mutta jos mä näen Suomeen, niin mun vakuutus ei kanna sitä. Niin toskin olisi yksi vaan keissi, koska kaikki nyt alkaa kuitenkin kommenttikentässä vähän laskeskella, no mitä sitä tapahtuuko teille siellä kohti jotain yhteistyöjuttuja? No mahdollisesti, never know, mutta tässä on vaan ongelmia. Voisi Brasseihinkin tulla pitäjään kuin tapahtuma, mutta siis tämä meidän uusi tapahtuma on ihan hullu, koska meillä on ammattinyrkkeilyliitto nyt mukana, eli meillä on, niin se, tulee, joo. Meillä on niin kaksi ammattinyrkkeilyottelua ja yksi niistä on titteliottelu jopa. Ja sitten nyt meillä tulee joka puolelta maailmaa. Tämä ei ole sellainen niin kuin Leveli Fight Night 4, oli sellainen roadman-eventti. Että nyt meillä tulee emiraateista asti ottelijoita ja Norjasta ja Virosta ja joka paikasta. Tämä on se meininki, niin mitä se pitää olla, tiedätkö, koko ajan. Tämä on just, mä oon niin fiilaan, että tämä tulee menee vitun isoksi toi sun kuvio. Kaikki sen tietää jo, että toi tulee menee isosti. Se vaan toi jokainen eventti pikkusen paremmin, niin ai vittu, tosta tulee magea juttu kyllä. Joo, mä vaan surullin siitä, että Suomessa ei ole sellaista alfa-testokulttuuria niin kuin tuolla Lähi-idässä, että niin kuin, et pidetään, että miten, että se mies on mies ja tälleen vaan, että täälläkin niin kuin, mua nauratti, Mimmi postasi jonkun meemikuvan, missä se luki jotain, että thank God I don't have to work, ja sitten seuraava kuva oli God, ja sitten siinä oli niin kuin minä. Niin sitten sinne jengi tuli kommentteihin vinkuun, et pysty pitämään itsestäsi huolta, nainen ja kaikkea. Mutta kun toi on se alkuperäinen juttu, että mies ja nainen toimii yhdessä ja ne yhdessä tekee sen varallisuuden, eikä silleen, että vaimo on jossain nuolemassa jonkun pomon persettä jossain toisessa firmassa. Toi, ai vitsi, mun tyttöystävä tulee nauraa tuolle jutulle, mitä sä äsken sanoit. Vielä kun sä sanoit toisessa firmassa, niin tuossa on hyvä inside-läppä meillä. Tarkoitan silleen niin kuin toiselle miehelle. Joo, mä ifan, mä oon ihan samaa mieltä. Ja siis toi on tosi kaunista, mitä sä sanoit. Niin kuin, että poissuljetaan se maskuliinisuus ja se, esimerkiksi Suomessakin on ollut niin pitkä, jos sä katsot meidän vaareja tai isovaareja, niillä on se, että mies menee töihin, hakee sen leivän, nainen hoitaa sitten talon ja kotiin ja näin. Mä en sano, että siinäkään mitään väärää on, koska siinä kuitenkin tehdään yhdessä, että hei, esimerkiksi, että se nainen ottaa siltä mieheltä niitä kotitehtäviä pois, että hän voi viettää enemmän aikaa siellä töissä, tehdä enemmän sitä tuloja, kasvattaa enemmän näin. Sekin on teamwork kuitenkin. Tarkoitan ehkä enemmän haen sitä, että mies on se kapteeni ja nainen on se perämies ja sitten ja siis eihän se nyt mikään kotipiika ole, vaan sillä on omat tällaiset jutut, mitä se duunaa. Niin se on monesti noissa muslimimaissakin, että no monella naisella on oma yritys, niin kuin hänelläkin on, ja sitten se niin kuin siinä samalla voi tehdä niitä omia juttuja, mutta se mies on niin kuin tavallaan se, kenen tehtävä se on se, niin kuin säkin varmaan teet teillä enemmän fyrkkaa ja tälleen. Niin. Meillä on täysin toi kuvio, mitä sä äsken kuvailit. Joo, meillä on täysin toi, ja tuossa me ollaan keskusteltu, jopa riideltykin pahasti ja mietitty sitä arvojärjestystä ja näin, mutta sano mulle se, kun sä sanot, että se miehen tehtävä, voiko olla näin? Voisiko se olla nainen? Voisiko nainen olla se kapteeni? Voisiko nainen tienata enemmän rahaa? Onko se väärin? Mä haluaisin jopa mieluummin niin. Mä haluaisin olla se, että ei ihan oikeasti, give me a fucking break, you know? Mä voisin siellä vähän, kyllä mielellään tiskaa ja ottaa stressistä vähemmän, tiedätkö, ja näin, joo, muija hoitaa, että kysy vaan muijalta, että mitä mä teen, mitä sä halusit lounaaksi tänään, niin mä teen, tai illalla. Niin kuin, kyllä meikäläinen voisi ottaa kyllä ainakin aika jakson. Sillä lailla, tiedätkö, joo, mä otan vaikka siis vuoden. Onhan sellaisia kulttuureja, missä toikin on toimii ja tällä lailla. Enkä, kun se on vaan mulle just itsellä ainakin tärkeä, että se toinen on niin kuin se huolenpitäjä. Että onhan tosi kovia naisjohtajia ja tällaisia, ja niiden perheessä asia varmaan meneekin niin, että en mä sitä pois sulje, mutta mä niin kuin puhun vaan yleisesti. Hei, okei. Okay. Vittu, tää menee sovinistiseksi, mutta siis tää ei se pointti. Mä oon naiset, jos siellä on naiskuntelijat, mä oon teidän puolella tässä keskustelussa. Mutta sä sanot, että naiset on hyvin johtajia. Kerro mulle, Junnu, koska me voidaan nimeä 50 miesjohtajaa, mutta kerro mulle joku hyvä naisjohtaja historiasta. Hiljaisuus. Ei, varmaan joku voisi sanoa. No, mä en tiedä, taas tässä paljon on propagandaa sisällä, mutta esimerkiksi vaikka Margaret Thatcher on tosi arvostettu naisjohtaja. Johti Britanniaa, mutta sitten jotkut sanoivat, että ei se oikeasti ollut, että se on propagandaa. Mutta milloin tämä on ollut tapahtunut? Onko tämä nykypäivää vai historiaa? Ei,
vähän aikaa sitten. Sitten onhan ollut suuria ritareitakin naisia, John de Arc ja tällaisia. Että en mä niin kuin sano, että kaikki on samanlaisia, että on, mutta se on niin kuin yleisesti, tiedätkö? Että sitten tulee suuria naisia samalla kuin tulee suuria miehiäkin, mitkä tekee suuremmoisia asioita. Niin, ja kunniattaria on ollut kuitenkin, jotka on sitten niin kuin ottanut mutta se on aina, kun on se suuri ihminen, on se sitten keksijä tai tiedemies tai taiteilija tai joku, niin sillä on yleensä aina se puoliso, joka niin kuin mahdollistaa sen, ja sitten se on kyllä tärkeä niin kuin siinä. Että joo, en mä tykkää myös tuosta, että ruvetaan niin kuin alistamaan naisia tai tälleen. Mun mielestä siinä suhteessakin se kuuluu olla, se molempia pitää niin kuin kuunnella ja se pitää olla balanssi siinä hommassa. Kummallakaan ei saa olla paskaa olo tai tuntee, että se on joku vessaharja, tiedätkö, jossain. Kyllä, joo. Toi on ihan hyvä setti, koska me ollaan käyty meidän parisuhteessa just nimenomaan näitä keskusteluja jopa riittelyyn asti. Että ei tosi tarkoita niin kuin yleisesti, vaan kun jengi ei niin kuin ymmärrä, että ne on niin nykyään niin aivopesty tuohon, että molempien pitää olla töissä. Ja niin kuin mulle tuolla emiraateissakin se yksi äijä sanoi, että onko se kiva, että nainen kun tulee töistä kotiin, niin se on kuin tiedät, se loppuajettu hevonen, että sillä on tukka pystyssä ja ei jaksa pitää miehestä huolta ja tällaista. Niin, toi on muuten hyvä, miehestä huolta. Mä just mietin, tässä on pari juttua, mitä mä voin tuoda esiin. Miten sä ainakin, jos puhuu vaikka ihan pelkästään itsestä, mutta aika moni mies varmaan voi yhtyä tähän, että miten nainen voi pitää miehestä huolta, niin tyydytät sen aamulla ja illalla, kun tulee töiden jälkeen, niin siellä on illallinen odottamassa. Eli ruokit sen ja hoidat sen. Se ei paljon loppupeleissä vaadi, ja se mies on ihan muovannut vaan sekään. Sen jälkeen sä voit aika lailla vähän ujuttaa. Jos on joku nainen, joka haluaa vähän pelailla ja miettiä tota sillä lailla, niin tee noja asiat. Se mies ei jaksa mennä mikään muualle, ei sitä kiinnosta silleen tarvetta, se ei halua, se on turvallinen olla. Sä ruokit sen, sä hoidat sen. Se on aika lailla, mies on aika pitun yksinkertainen olento sen suhteen. Mutta mieti tätä. Tämän mä kopioin itse asiassa Joe Roganin Theo Wanin podcastista, jossa ne puhuu tästä aiheesta, eli jos nainen pystyisi saada orgasmin vain ja ainoastaan miehen siittimen kanssa, eli seksillä, ei voi masturboida, ei voi tehdä mitään muuta, vain ja ainut orgasmi, minkä nainen voisi saada, tapahtuu miehen kanssa yhdynnässä. Se olisi naisille fine, ehkä saisi vähän orgasmeja, mutta mikään arvomaailma, mikään asia ei muuttuisi. Mutta here's the catch. Jos tilanne on toisinpäin, että mies voi saada orgasmin vain ja ainoastaan harrastamalla seksiä naisen kanssa, mies ei pysty masturboimaan, ei mitään muita vaihtoehtoja olisi, naiset hallitsisivat tätä maailmaa. Miehet menisivät, että okei, okay, I give up. Se arvomaailma, tsik tsik, se menisi näin nopeasti. Ootko eri mieltä? Mä en masturboi ollenkaan, enkä katso pornoa. Äijä panee niin paljon. Sä ootin sen tilanteessa. Niin, mutta siis mun mielestä sekin on niin kuin, että jos mä masturboin tai niin kuin. Mutta mä sanon, mutta kato, vaikka sä oot the one of the 5%, niin kuin että sä 95% menee sen boogiin mukaan, niin se on maailma kääntyä siinä, vaikka sä oot se erilainen, ei se mitään kuin 95% miehistä, niistä tulee sitä luovaluvaa ja ne luovuttaa, ja se on 95% sitten naisvaltainen, niin se pieni marginaaliselle ei näitä eroa kuitenkaan. Niin, mutta siinä on just, niin joo, mä ymmärrän tuon, mutta mä halusin vaan sanoa sen, että mun mielestä se, että jos sä katsot pornoa ja sä vempaat, niin ensi kerran, kun sä harrastat sun puolisonkaan yhdyntää, niin sä et pysty antaa sinne niin paljon, koska sä oot katsellut jotain kumitissejä jossain. Sitten jos sä katsot niitä epärealistisia vartaloita ja kaikkea, niin sitten sä voit ruveta kokea silleen, että no ei toi mun vaimo olekaan niin hyvän näköinen. Mun mielestä se on niinku todella huono juttu, että ihmisille opetetaan, että porno on jees ja tätä pitää tehdä ja eturauhassyöpää hillitään ja bla bla bla. Niin kuin. Toi on totta, mutta tuossa on yksi pointti tuossa pornon katsomisessa, masturboimisessa, mitä ei tuotu esille, on se, että sä sanot, että sä et voi antaa niin paljon. Sä käytät sun seksuaalista energiaa tyhjiöön johonkin internettiin, pornoon. Se energia ei tartu sitten silloin sinun kumppaniin. Se, mitä tämä tarkoittaa myöskin, on se, että jos sua tyydytetty, sä oot fine, sä keskityt muihin asioihin, sä et ole kiimainen. Sun vaimos esimerkiksi tiskaa niitä sun tiskejä siinä, mutta jos sä oot kiimainen, niin sä vähän puristat persästä, annat puusun, vaikka et sä nussis sitä, sä annat heti kiimasta seksuaalista energiaa, huomiota, hyvänvointia, sä kosket siihen läheisyyttä.
Mutta jos sulta tyydyt, jos sä oot katsonut pornoa, jos sä oot tyydyttänyt, niin sä et välttämättä tee sitä. Ja se, että sä teet sen, koska tästä perseestä halaat sitä sille pusuun, se voi vaikuttaa todella, todella paljon siihen, millä fiiliksen sun vaimos tulee olla loppupäivä, miten se tulee reagoimaan antamaan vastapuolisesta energiaa myöskin sinulle. Eli siinä on aika iso niin kun pyörremyrsky ja kokonainen niin kun kotienergia ja kaikki, mitkä vaikuttaa siihen. Elikkä vaikka jos miettii vaan, no mut hei, muijalla on vaikka menkat ja en mä kuitenkaan saa sieltä nyt seksiä, niin eikö se nyt voi tyydyttää itteni tälleen? Voit, en mä sano mitään, mä oon ihan fine, että kukin tyylillään, mutta huomioi se, että jos sen sijaan se kuitenkin jättäisi tekemättä, niin se saattaa aktivoida sinut toimimaan toisella tavalla kotiolosuhteessa ja se muuttaa heti sitä boogia. Eli tuossa on ihan hyvä pointti kanssa, mikä kannattaa miettiä. Jos... No mitä siellä on väliä, jos se... No menkää, että ollaanko me jotain eläimiä, että meillä ei ole niin kuin sen verran itsehillintä, että on pakko heti mennä vemppaamaan. Niin, exactly, nimenomaan. Mä sanon... ja mieluummin, miksei puhu sitten sen vaimonkaan, että hei, että jos sulla on menkät ja tälleen, että voisit sä niin kuin tyydyttää mut jotenkin muuten, eikä vaan mennä heti raivorunkaan katsoa tiimettä. Hei, okei. Mä annan, give me a break kuitenkin, että muijalla on menkät, niin toi on aika... Toiset naiset, ne ei ota tuommoista energiaa vastaan, kun sanotaan, hei, kun sulla on menkät, niin voit ottaa mut poskeen, niin se, mä en uskaltaisi ainakaan sanoa omalle muijalle tolleen, kun se, kyllä mä jotenkin taivuttelisin sen kruusujen joku selkähierronan kautta sen tilanteen kuitenkin. Niin, siis en mä, mutta siis silleen, että kyllähän tavoin kommunikaatio, mä ymmärrän ton kanssa silleen, että menkkojen aikana naisten kanssa on vaikea kommunikoida, se on vähintäänkin. Se on vähän, saa olla karvat pystyssä, että teet jonkun jutun väärin, niin heti huuto alkaa. Laske 10, mitä ikinä olet sanomassa, niin laske 10 ja toista se pari kertaa päässä siellä, varmista, että se on se vastaus. Että ei vahingossa ole sanonut mitään väärää. Kun mulla on tuo testosteronikorvaushoito, niin sitten se on taas niin jännää, että itsellä on niin tasainen koko ajan se hormonitaso, niin sitten se tuntuu jotenkin niin hullulta, että naiset on aina vuoristoradassa sitten se yhden viikon. Niin joo, lopeta sinäkin testoa aina kerran kuukaudessa niin kuin viikoksi, että sä otat semmoisen breikin, että droppaat, niin sitten olette samassa syklissä. Molemmat voi itkeä sitten muijansa kanssa. Mutta mulla on esimerkiksi toi, kun vittu korvaushoitomäärä testossa, niin vittu kun mua panettaa koko ajan. Siis niin kuin... Paljon sulla on, kun mullahan on se, mulla on yksi sustanon ampulli 10. päivässä. Niin... No mä oon ottanut mä otin aluksi millin viikkoon, eli 200-250. Eli sulla oli 10 päivää, mulla oli 7. Mä otin viikon ajan, mutta sitten mä aloin miettiä, mulla oli aika huono olo, niin mä mietin kaikkea sitä, että okei, mulla voi olla androgenireseptorit tukossa, kun mulla, niin kun mä tuun kisaprepiltä ja mun keho on tottunut 10-kertaisiin, 20-kertaisiin testoihin, mitä jos onkin, niin miten se osaa käyttää sitä testosta, niin paljon se on vapaana ja niin, paljon se aromatisoi sitä estrogeniksi ja prolaktiniksi. Niin se on kisakaudet, jotkut ihan hullut määrät testoa vai? No jos me puhutaan jollain kehorakentaja off-season, jossa niin se on varmaan joku 4 milliä, 750-1000 milligrammaa yleensä testoa. Niin kun... Onko se totta, kun mä oon kuullut, että jotkut pistääpä 3000? Mä en usko, että sä oot niin paljon hyötyä. Sä oot enemmän hyötyä, siis puhutaan 3 grammaa, että se voi olla testoa vaikka 3 milliä, mutta siellä on 7 milliä jotain muuta, mitkä toimii eri tavalla. Että se ei ole vaan testoa, vaan syntetisoituu testosteroni, joka ei nostaa vapautta testoa, vaan se niin on androgeenisempi tai se säätää prolakteina. Niin se on muunneltu sitä testosteronin kaavaa tavallaan erilaiseksi. Mulla on testoekspertin kanssa tässä, niin mä haluan kysyä, että mikä se on, kun joku läppää, että jos jengi vetää treniä, niin niistä tulee jotain transuja. Transuja? Niin, kun on joku sellainen jotain kuvia niin kuin netissä, että sellainen meemi pyörii, että jos ottaa treniä liikaa, niin en mä vähän muutkin asiat sitten. En mä tiedä, toi on joku TikTok-juttu varmaan, mä en kuullutkaan. Okei, no hyvä kuulla. Mutta joo, kerropa vähän siitä tätä eventistä enemmän. Eli nyt on sitten menossa Fight Nightit eteenpäin, vähän next level. Mitä suunnitelmia teillä on? Miksi niitä eventtejä kannattaa nyt tulla katsomaan? No nyt on varmaan kovin kortti Suomessa aikoihin, että kun on niin monta lajia, että ennenhän ammattinyrkkeilyliitto, niin siellä oli sellainen vähän vanha-aikaa meininki, että ne ei suostunut mihinkään, että oli ainoastaan sai olla ammattinyrkkeilymatseja.
Ja nyt siellä on sukupolven vaihos ollut, niin, ja sitten tietysti mun piti pitää todella pitkät keskustelut niiden kanssa, mutta nyt me saadaan tällainen kortti, missä on niin kuin ammattinyrkkeily, ammattitainyrkkeily, ammattipotkunyrkkeily, ja sitten vielä tällaisia show-matseja, että on tavallaan kaikki samassa, että ei ole ennen oikein ollut tuollaista, missä on niin kuin ammattinyrkkeilyliitto mukana ja sitten tällaisia juttuja. Että, juttuja, toi on hieno, toi on tosi makeet. Joo, ja sitten se on niinku mukava myös, niinku, että se ammattinyrkkeilyliitto on tosi tärkeä, se tuo siihen niin paljon sitä uskottavuutta, koska ne kaikki menee boksrekkiin, sitten nämä ammattinyrkkeilymatsit, se eventti näkyy boksrekissä, eli tämmöinen keskustietokanta, ja mä näen siellä nykyään virallisena promoottorina sun muuta, että se on niinku paljon enemmän official. Ja sitten se tuo myös sitä uskottavuutta, myös kun ne vaatii tiettyjä asioita. Meillä pitää olla kaksi ensiaputyyppiä, siellä meillä pitää olla lääkäri, happilaitteet, kaikki rangattiin, että jos joku selkä menee ja ambulanssi valmiudessa ja kaikkea tällaista. Et niillä on niinku todella kovat vaatimustasot. No, toi on hieno homma, toi, niin se kuuluukin olla nimenomaan. Että... Joku aikaisemmin meillä oli vain yksi lääkäri ja sitten sinne soitettiin ambulanssi ja sitten se oli vähän sellaista. Siis mä muistan aina sen Leveli Fight Night 1, kun Uku Jurjendal otti Daniel Forsbergin vastaan ja Ukulla meni sääri silleen, että sieltä pulppus vaan verta, niin lääkäri vaan kursi sen kasaan ja pisti Ukun seuraavaan matsiin siitä. Sitten mä vähän katsoin sitä touhua, että jumalauta, nämä hulluja äijää. Mut joo, nyt meillä on tälläkin kertaa, meillä on tällainen show-turnaus, että meillä on tämä Maga, kenet kaikki tietää Magamed, niin se ottaa. Meillä on Super Hulk-turnaus, missä on just yli 100-kilosia kavereita ja säännöillä ottavat kolme, ei ammattinyrkkeily, mutta tavallista sellaista perus, ilman kypärää tietysti, mutta ottavat mittaa sitten. Et eka on molemmille. Pareilla on yksi matsi ja sitten ne kohtaa vielä lopuksi finaalissa loppuelmasta. Kuka on Super Hulk-äijä. Ja just sellaisia vitu isoja, no ei nyt ihan äijän kokoisia, mutta helvetin isoja sellaisia karjuja on. Että tulee mieleen joku, mikä oli joskus Toni Halme vastaan Boogie Mustonen meini. Se oli joo, mä muistan sen klipin, kun näin joskus. Mutta ne menee eteenpäin isosti, Fight Nightit nytten. Ja mitä striimipalvelu sitten? Mä haluan ihan ilmaisiksi sen YouTubeen edelleenkin, että se on mun mielestä se on parasta markkinointia, että kaikki näkee sen lähetyksen ja voi katsoa livenä. Ja nyt kun meiltä tulee emiraateista tosi kuuluisa ottelija, niin siellä ne katsoo ne kaikki isot tyypit sitä eventtiä livenä, niin me meinattiin, että me tehtäisiin vielä englantiselostus erikseen livenä. Katsotaan, jos mä saan sen tekniikan vielä kasaani. Niin se olisi siisti juttu, että siellä on sitten maailmallakin katsojia, eikä vaan olla täällä lintukodossa täällä Suomessa, kun en mä täällä saa sponsoreita perkele. Mä oon tässä yrittänyt, mulla on kaverin vaimo soittelee firmoja koko ajan läpi ja sitten oma mimmi on soittanut ja itse soitellut ja mitä meillä on tällä hetkellä, joku 4-5 sponsoria. Silleen, että verrattuna siihen, että emiraateissa vaan valtio pistää 100 tonnia per tapahtuma. Täällä mä en saas valtiolta eikä kaupungin mitään tukia, vaikka on tällä iso kulttuuritapa. Mut hei, muista tää lähetys 5 vuotta eteenpäin. Me kaikki tiedetään, mihin toi tulee menee. Siis niinku jos sä osaat avaa vähän silmiä, laskee 1+1 ja katsoa, miten mikäkin kuvio aina eteenpäin menee, niin toi on ihan selkeä homma. Tää on uniikki, tää on ainut, tää tulee levy. Toi on ihan selkeä homma, että toi tulee vaan. Että tietysti aloittaminen ja kasvattaminen vaatii oman taistelunsa, mutta vittu se olisi tylsä, jos se tapahtuisi tälleen. Ja no mä laitoin tämmöisen pystyyn ja sitten se räjähti ja sitten me oltiin tuossa. Ja sitten se niin nimenomaan matka siitä sinne, että sitten saa olla myös ylpeä siitä, mitä on rakentanut ja luonut, tiedät sä. Että nyt tää on tällaista, nyt sä kustannat itse kaiken omasta persestäsi, tiedät sä, ja stressaa ja näin, mutta kyllä sä tiedät 5 vuotta, mistä on voi olla, tai aikaisemminkin jo, mutta 5 vuotta, niin mä sanon, että toi tulee olemaan niin vitun iso juttu, siis että ihan, tiedät sä. Joo, mä tykkään, vapaa-ottelu on niin kuin kasvamassa kans, mutta nyt on kans noi potkunyrkkeilyt ja tollaset. Mun mielestä se on niin kuin viihdyttävämpää katsoa potkunyrkkeilyä ja tällaista, koska siinä ei mennä mihinkään maahan halailemaan tai roikuta toisissa ja halailla, vaan se on sitä tykitystä alusta loppuun asti. Ja jos ruvetaan halailemaan, niin tuomari vetää heti poikki ja sitten vaan mylly päälle. Ja
Ja se on myös nykyään ammattinyrkkeilyssä, että jos sä katsoit ton Tyson Fury ja... Mä olin just kysymässä sun mielipidet siitä matsista, mä katsoin, se oli kyllä tosi joo, hyvä matsi. Siinäkään ei siinäkään mitään halailtu vaan siinäkin oli kova meininki koko ajan ja ihan hulluja tilanteita. Ja tota, mä en ole mikään ammattinyrkkeily niin kuin tuomari, että mä en osaa sanoa, mikä siinä olisi kuulunut olla se lopputulos, mutta niin kuin, se oli kova taistelu ja nyt tulee onneksi revanssi. Milloin se revanssi on? Mä en tiedä, että siinä on joku sellainen sopimuksessa, että niillä on niinku revanssimahdollisuus ja ilmeisesti se niinku aikoo nyt Tyson ottaa sen. Että Tysonkin on siitä kovaa, että se välillä se saa turpaa tai niinku, miten se kävi sen Wilderin kanssa, tuli tasapeli ja sitten se tulikin yhtäkkiä taas motivoituneena. Että kun silloin on aina niitä ongelmia, silloinkin se lihos joksikun 160 kiloseksi varmaan ja veti vaan kolaa ja se oli hampurilaisia ja sitten se tuli takaisin ja veti maailmanmestaruuden taas taskuun. Ja sitten se on hauska se Usukkikin, siinä näkee niin kuin noiden ukrainalaisten taistelutahdon, että vittu se ei luovuta millään se kaveri, se vaan tulee vaikka se ei mene mitään. Ja silloin oli myös tärkeämpi se voitto. Tiedätkö, se oli niin kuin mietti sen maata ja tilannetta, että se on siellä edustamassa, nyrkkeilemässä eikä sotimassa, niin vähän semmoista niin kuin PR-hommaa maan puolesta, niin se oli tärkeä voitto kuitenkin, ja Furylla se olisi ollut vain yksi monesta. Niin siinä mielessä oli kiva, että se voittikin. Entäs sitten tämä Mike Tysonin ja Jake Paulin homma, mitä sä tästä on mieltä? No ihan kauhea juttu, mun mielestä toi ei ihan kauheeta. Ajattelin, että mies on 58, se on kohta vanhain kodissa. Niin se, mäkin huomaan sen, että kun mä ottelin sitä Mika Rantaa Soldier Fordin presidenttiä vastaan, mä olin 38, niin olihan mun kaikki, vaikka mä olin, treenasin tosi paljon, tietysti oli vähän läskis kunnossa, niin ei mun refleksit ollut missään tasolla kuin silloin, kun mä nuorena ottelin. Niin kuin, että kun se alkaa 30 ylöspäin se decline, niin kun, että vaikka Tyson on vetänyt sieniä ja sillä varmasti regeneroinut aivojaan ja käynyt kantasoluhoidoissa, niin eihän se nyt pysty, niin kun, en mä usko. Mä luulen, että se, että luu niin kun paksuus ja kaikki tämäkin tulee tälleen ja kuinka paljon se keho pystyy ottaa iskuja vastaan, kuinka nopeasti voi palautua niistä iskuista, yleisesti kunto, en mä usko, että se niin kun 30-sena ja versus 60-sena, niin ei sulla vaan ole sellaista kuntoa, tiedät sä. Mutta se on Mike fucking Tyson, you know, että se on myös se, että siellä on se chance siinä ekassa erässä kyllä tiputtaa, mutta jos se menee eka erää pidemmälle, niin mä luulen, että sitten se alkaa olemaan. Niin, mutta sehän otetaan myös samoilla hanskoilla kuin noi meidän show-matsit, että 14-tunssin hanskoilla, että nehän ei vedä ammattilaishanskoilla sitä edes, että meillä ammattinyrkkeilijät, ne käyttää 10-tunssin hanskoja. Vapaa-ottelussa on 4-tunssin hanskat, että on ne pehmeämmätkin, 14-tunssin hanskoilla on aika vaikea lyöä ihan tajuttomaksi toista, ellei se osu ihan kunnolla. Et monet sparraa esimerkiksi meidän salilla 14-tunssin hanskoilla, ja ihan vitun kovaa. Et kyllä se, niin kun sitä pitää arvostaa, että ne ei lähtenyt siihen, että 10 unssin hanskoilla. Se olisi ollut ihan karmeita katsottavaa varmaan. Niin, toi on. Mutta sillä jos miettii sitten taas promouttaamisen mielessä toi ottelu, niin toihan on vittu parasta paskaa. No joo, tostahan kaikki puhuu. Että kyllä se ei se mikään tyhmiä ne Paulin veljekset ole. Paljonhan ne vetää se tuosta joku 100 miljoonaa per naama varmaan enemmänkin. Mä kuulin sellaisen jutun, että Tyson, mitä pitemmälle se matsi menee, niin sitä enemmän se tienaa. Eli tavallaan joka erästä, mitä se selviää, niin sitten se tienaa enemmän. Jos se tyrmää Pauli ekas erässä, niin se ei saa niin paljon massia edes. Tällaisen jutun mä kuulin niistä sopimuksista, mutta voi olla väärää tietoa, en ole itse tarkkaan. Yleensähän se on taas, että saat bonukset, jos sä tiputat sen ekassa, ainakin UFC:ssähän se. Niin, kyllä. Joo, meilläkin on bonukset aina. Mä olin just alkanut myös kysyä, miten nyt kun puhutaan niin kuin eventistä ja aina ottelijathan tekee sen ilman ottelijoita ei ole eventtiä, niin miten te niin kuin huolehditte ja kohtelette teidän urheilijoita ja kamppailijoita, jotka tulee sinne riskeeraamaan terveytensä? No, jos saat ulkomailta tulemaan, niin sulle maksetaan lennot kaikki. Esimerkiksi niille, ketkä tulee emiraateista, meillä saa tulla niin kuin ottelija ja kaksi huoltajaa.
Ja sitten niille maksataan nopein lento. Mä en halua mitään, että ne ottelee joku 30 tuntia, tiedätkö, jossain lentokentällä. Et sen takia, että mä säästän nyt joku 500. Ei siinä ole mitään, eihän se äijä on vittuun, kun se tulee ottelemaan. Ja sitten niille maksataan hotelli täysin ja ruuat myös maksataan niille. Että suomalaisille paikallisille ottelijoille, niin nehän tulee sitten ihan itse vaan punnitukseen. Ja niille ei ole hotellia eikä mitään tällaista. Okei. Ellet sä tuu sitten, niin kuin yksi oli tulos Oulusta, niin sillähän me oltaisiin maksettu, mutta siinä meni hammasmurto nytten, niin ei päässyt tulemaan. Et pyritään, ja se on aina neuvottelu jokaisen ottelijan ja tiimin kanssa, että joidenkin kanssa jotkut neuvottelee ehkä vähän paremmin ja palkasta myös paremmin. Et siinä Super Hulk-turnauksessahan mä voin ihan avoimesti sanoa, meillä on 1 000 päävoitto, eli ja sitten siinä tainyrkkeilytitteliottelussa, mikä meillä on, niin siinä on 2 000 voittajalle ja 1 000 häviäjälle. Eli meillä on co-main event, just se virolainen kaveri, yli 20 ammattimatsia, vastaa Marlon Santos, kello yli 60 ammattimatsia. Se on otellut kaikissa suurimmissa liigoissa tuolla ulkomailla. Se on itse asiassa emiraateissa tällä hetkellä töissä armeijan erikoisjoukoissa kommandona. Se ottelee siinä samalla. Ja sitten meidän main eventti, Daniel Forsberg, vastaa bosnialainen Elmin Zipsik. Eli Daniel Forsberg on Suomen varmaan paras ottelija, sillä on monta maailmanmestaruutta. Ja Elmin Zipsik on kanssa moninkertainen World Cup-mestari, ja se on voittanut paljasnyrkkiturnauksia ja vaikka mitä. Niin siinä meillä on 3 000 ja 1 500. Ja näissä kahdessa ottelussa on siis vyöt. Ja mitä ammattinyrkkeilyä tulee, niin mä maksan ammattinyrkkeilyliitolle tietyn summan, ja ne hoitaa sitten sen rahan. Ja kun niillä se menee, liitolla se menee jotenkin sillä lailla, että se riippuu kaikista eri tekijöistä ja sitten se jaetaan sitä mukaan se raha. Ja monesti ammattinyrkkeilyssä on sellainen käytäntö myös, että jos sä oot nyt vaikka Robert Helenius ja sä haluat tänne jonkun tyypin ottelemaan, niin sä maksat sille, kuka tulee ulkomailta niin kuin vitusti rahaa, että se tulee tänne ottelemaan, vaikka 10-20 000. Mutta sitten esimerkiksi, kun Robert meni ottamaan sitten ulkomaille sitä, ketä se nyt viimeksi otti vastaan, kun se tyrmättiin, tämä Anthony Joshua, niin sitten taas Robertille maksettiin ihan vitusti rahaa. Eli tavallaan se on tuollaista kaupankäyntiä ammattinyrkkeilyssä, ja ne liitot myös on siinä niin kuin mukana. Ja ne promoottorit ja tällaiset. Mutta kun mulla hoitaa niin kuin nyrkkeilypromoottori tuon ammattinyrkkeilyosuuden liiton kanssa, ja mä maksan niille vaan tietyn summan, niin mä en tarkasti osaa sanoa, että mitä ne ottelijat sanoo ja saa ja tälleen. Mutta tuosta potkunyrkkeilystä ja noista mä voin sanoa. Sitten jos sä oot joku alemman tason ottelija, vaikka meillä on näitä show-matseja, niin sit sä tienaat 200-600 euroa siinä. Ja tällä lailla. Et se riippuu niin paljon siitä tasosta. Mutta kun täällä just on se ongelma, jos mulla olisi paljon sponsoreita, niin mähän vittu maksaisin vaikka 10 000 pääottelusta. Mutta mitähän mulla meni? Leveli Fight Night 1, mulla meni varmaan yli 10 000, ei tullut mitään tulosta. Leveli Fight Night 2, meni yli 20 000, ei tullut mitään tulosta. Muuta kuin se, että mä kasvatin, mä opin niin kuin miten toi tehdään. Kolmosessa mulla meni enää 2,5 000 miinukselle. Ja nelosessa meni kans joku 2 000 miinukselle. Ja nyt tää vitonen, mä en tiedä, paljon jengiä tulee, se riippuu siitä. Et mulle se on vaan tärkeämpi tavallaan, että mä täällä maassa rakennan kasvata ja opin, miten kaikki toimii ja kehen mä voin luottaa, ketkä jeesaa ja tälleen. Ja sitten tää on tarkoitus niin kuin vie myös muualle. Ja Amerikassa mulla on se mun pääliikekumppani. Niin ne just odottaa, että minkälainen ilta tämä on. Mitä jos me lähdetäänkin seuraavaksi Renault vetää iltaa. Tai sitten mitä ne tykkää siellä emiraateissa nyt, että jos me lähdetään sinne sitten vetää sitä iltaa. Niillä on niinku, tuolla ulkomailla tärkeä on just se päätyyppi, joka on nyt minä. Että mä pystyn tekemään kaikki ihan vitun hyvin. Koska onhan noita järjestäjiä vaikka minkälaisia, mutta kun monia just kiinnostaa työntää sitä rahaa heti omaa taskuun ja tehdä hommat vähän sinne päin. Niin se on vaikea niin kuin löytää ihmisiä. Mä nyt haluan itseäni mitenkin tässä ylistää, mutta silleen, että mä tuhlaan kaiken aikani nyt tuohon eventtiin, että mä saan siitä täydellisen. Mulla on vielä täällä tekniikkaa kaikkea kesken. Meillä on huomenna vieraana Uncle Sam Patriot, ja siinä mä testaan osaa tekniikkaa, mikä tulee sitten sinne
paikan päälle ja tällaista. Että mä haluan silleen, että mä hoidan sen koko tuotannon itse plus teen sen eventin. Mä ensin mietin, että mä olisin ottanut tuotantoyhtiön, mutta kun nämä Suomen fossiilituotantoyhtiöt, nämä vetää jollain 1080p tai 720p ja sitten niillä on ne tietyt kaavat, miten ne tekee ja pitäisi tehdä jonkun ILTV ja tällaisen kanssa jotain diilejä, niin ei mua kiinnosta tollainen, että se on meidän oma juttu, meillä on 4K, vitun terävä videokuva ja kaikki itse hommatut netit, meillä tulee sinne oma kuitu nyt sen pelkästään sen tapahtuma-ajaksi, se maksaa mulle jo yli tonnin. Nettiliittymä, mutta mä haluan, että se on niin kuin, että kaikki voi nauttia siinä. Toi on tosi inspiroiva, mitä sä äsken sanoit, sä et tiedäkään, niin kuin mä vaan niin kuin mietin tätä, että joskus kun sä katsot myöhemmin tätä, toi tosi siistiä, sulla on selvä viisi, sä teet, sä uhraat, sä arvostat, sulla on semmoista oikeasti intohimoa ja mielenkiintoa, että sä et tee tätä niin kuin rahan takia, vaikka tämä joskus jonain päivänä tulee sulla hyvin maksamaankin takaisin, vaan sulla on oikeasti halua ja iloa ja kunniaa tehdä tuota hommaa. Ja mua vitutti se nuorena aina, kun mä itse ottelin, tiedät sä, oli kylmä pukuhuone ja sit sä et saa mitään. Suurin osa suomalaisista kisoista on sellaisia, että sä et saa mitään. Että sun pitää omilla rahoilla mennä johonkin ottaa turpaa mahdollisesti, niin eihän tuossa ole mitään järkeä. Niin, maksaa siitä, että sä oot ehkä turpaas. Niin, että vaan sen kunnian takia, niin sitten on niin paljon, koska ne ottelijatkin on niin paljon motivoituneempia, kun sä kohtelet niin hyvin. Että ennen kuin Uku Jurjendal esimerkiksi, sehän otteli meille 2 kertaa, ja nyt se on maailman suurimmassa liigassa, Gloryssa, tyrmäs Badar Harin ja, ja vaikka mitä, niin sehän ennen kuin se meni Gloryyn, se vaan kysyi, että hei bro, että voiko mä vielä tulla ottelemaan teille? Kun mä hoidin just, että vittu kyydit, ne haetaan ne ottelijat, ne isot nimet sieltä hotellilta henkilökohtaisesti jopa, tai sitten meillä on kuski tai tälleen, eikä mitään, että joo, hei vittu, ratikka lähtee, tuo kato reittioppaasta, miten pääset paikan päälle. Että sitten kun sulla on se tietty taso siinä ottelemisessa, sulla on 10-20 ammattimatsia ja sä oot todella kova nimi, niin sitten se niinku pitää antaa se kunnioitus niille ja kunnioittaa oikeasti niitä, eikä katsoa, että ne on vain jotain resurssiläjiä, että no niin robotti, meepäs tonne taistelemaan vaan. Entä sitten kysymys, jos sanotaan, että olisi vaikka joku samankaltainen hahmo kuin Testo Timo esimerkiksi, haluaisi otella tuossa eventissä, siellä on näkyvyyttä. Ja se tuo yleisöä. Huomioit sä tämmöisiä asioita, että okei, no mikä sun somestatus on, paljon sä voit tuoda ihmisiä, paljon sä voit tuoda yleisöä ja katsojia näitä urheilijat, koska urheilijat kuitenkin voi myöskin promottaa ja myydä tuota aika paljon, joka taas nostaa sen arvoa myöskin, jonka pitäisi jollain tasolla ehkä näkyä myös mahdollisesti palkkiossa, koska sanotaan nyt vaikka, että meikäläinen vaikka yhtäkkiä, että hei, mä tuun täältä Brasiliasta sinne fight-eventtiin ja mä promottan kunnolla ja näin, niin miten sä huomioit tällaisia noissa? Mehän tehtiin ottelijoille omat koodit nyt kanssa just sitä varten, että jos sä myyt sun koodilla lippuja, siitä ei saa alennusta, mutta sä saat siitä niinku tietyn osuuden itsellesi niistä rahoista. Mm-hmm. Ja tietysti se on aina neuvottelukysymys, että siis jollain 100 000 seuraajaa, niin kuin legit seuraaja, niin totta vitus sille maksetaan enemmän sellaisesta kunnon show-matsista. Tietysti ei sellaista main eventtiä voi laittaa, mutta siihen niinku loppupäähän. Loppupäähän voi laittaa, ja se riippuu niin paljon sitten neuvottelutaktiikasta, että sehän halusi tulla ekana nyt, kun Maga otteli sitä, mikä sen nimi oli, Aleksi, mikä se kaveri, Nurmista vastaan, niin se vittu tuli mulle jotain, joo, Don Pitko alas kaivaa sitä kryptolompakkoa, että mä tuun sun otteluiltaan, maksa mulle 2 000 jotain, mä ajattelin, että tämä on ihan pelle jätkää, että en mä tätä ota niin kuin. Mä en suostunut keskustelemaan sen kanssa. Sitten se meni Ice Gatesiin ja sai niiden kanssa diili, mutta kun mä tunnen, että sen ottelijalla ja sillä promoottorilla pitää olla hyvä suhde, ja silleen, että molemmat on sitten tyytyväisiä. Molemmat kunnioittaa toisiaan, eikä mitään tollaista vittu. Jos sä oot jossain Suomessa joku äijä, niin et sä nyt mitään Conor McGregor-settiä voi, että sä ruveta vetämään siinä. Että se oli mun mielestä ihan hullu juttu, että mä skippasin sen sitten kokonaan. Ja mulla on muutenkin, mä meen aika pitkälle niin kuin intuitiolla ja tollaiselta, että joku tuntuu hyvältä jutulta ja näyttää hyvältä, vaikka se tuntuisi ulkopuolisesti ihan hullulta, niin sitten mä saatan tehdä se, että jos mulla on sellainen tunne, että nyt mun pitää tehdä näin. Ja siitä mä kiitän DMT:tä ikuisesti, että se avasi silmät silleen tajumaan, että on muutakin kuin tämä fyysinen maailma. Että mä oon semmoinen, että mä en usko, ellei mä näe, ja jos mä en olisi sitä kokenut, niin mä olisin vieläkin ihan egoistinen pelle. Niin kuin, että
päässä. Joo, se on ollut kyllä, itsekin olisi kyllä tässä seremonian tarpeessa sen suhteen, että voisi käydä katsoa, jos löytyisi vähän. Milloin sä oot viimeksi käynyt? Buffo, eli se poltettava sammakko, 5-MDMT, niin 2 vuotta sitten varmaan. Ja, mulla on joku vuosi varmaan DM. Mutta olen sitten ajahuaskassa käynyt niin kuin useammin vuoteen. Okei. Okay. Tota, ei viime, tänäkin vuonna just vähän aikaa sitten käynytkin parit seremoniat, mutta tota, ei ole kyllä, tota, joo, olisi ehkä tarpeessa sellaiselle. Mulla on kans itsellä, kun mä nyt vähän tota, nyrkkeily lähtenyt touhuun, niin vittu se korottaa egoa välillä. Ja pitäisi päästä sparraan ja mun pitäisi saada turpaa. Se on se, mitä mä taas tarvitsen. DMT tai turpaa veto, niin mä luulen, että mun olisi asiat hyvin, mutta nyt on vähän semmoinen tiedät sä, huomaa vaan, että alkaa vähän egonousia tuosta nyrkkeilystä. Ja sitä aina ennen ollut, aina se on konflikti, niin mä oon ollut järjestyksen valvojana ja vartijana. Ja aina, no okei, no, mä tuun paikan päälle, niin mun tehtävä on puheellani rauhoittaa tämä tilanne. Mutta jos joku tulee tekemään konfliktia johonkin, niin mä oon sellainen, että haluaisitte lyödä mua, please? Tiedätkö, voit sä lyödä mua? Ai sua vituttaa, lyö mua. Katsotaan, kuinka kovassa pystyt lyödä mua. No niin. Tiedätkö, mä haluan, että jengi niin lyö mua. Se on vähän niin kuin semmoinen, no niin, okei, sä lyöt näin kovaa. Nyt mä näytän, kuinka kovaa mä lyön. Mä en päässyt sparraan selvästikään tarpeeksi. Mun pitää saada kunnon pataa nyt, että opii olemaan, että eikä mitään. Et toi on huono puoli tässä kyllä nyrkkeilyhommassa tai kamppailussa. Että niin, no en mä tiedä silleen, että jos sulla on hyvä, se coachi on niin tärkeä. Esimerkiksi meillä on tuossa Deos Muitailu, se Deo Petsankat, sillä on yli 250 matsia, melkein 300 ammattimatsia, moninkertaa maailmanmestari, niin se on aina niin rauhallinen, se opettaa niin rauhassa, se on niin nöyrä, ja sitten se niinku tavallaan tarttuu myös siitä niinku valmentajasta. Plus se, että sä tiedät, että se on se auktoriteetti siellä, jos mä alan siellä jotain hilluun, niin se pistää mut nippuun saman tien, vaikka se painaa puolet vähemmän, niin se on niin kokenut kaveri. Mutta myös se, että sitten ne treenikaverit on myös tärkeä. Mä huomasin nuorena, kun mä treenasin Lahdessa, niin hakattiin toisia, katsotaan kuka on siellä salilla paras. Ja sitten tuolla Deol on nykyään hyvä, kaikki vaan auttaa toisiaan. Et jos mullakin niin kuin jotain ennen makaa jotain matsia, mä näytin sille jotain tekniikoita ja se oli tosi kiitollinen. Ja, sit se ja muut niin kuin auttaa toisiaan tosi paljon, että se on niin kuin tavallaan perhe. Ja siinä on myös tärkeä se, että kellään ei ole mitään rankaisia hanskoja siellä salilla. Et jos jotkut vetää jollain 10 unssi hanskoilla siellä, niin ei se ole kiva. Mulla on 20 unssi hanskat sitä varten, kun mä oon niin iso. Ja mä en halua, että muita niin kuin sattuu siellä. Et se pitäisi olla joka sessio niin kuin sellainen, että sä opit jotain, eikä silleen, että vittu, otan tänään turpaa. Ja sitten pitää myös olla se nöyryys itselläkin, että jos saa liian kovin osumia, niin sitten sanoo kaverille, että hei, että otetaan rauhallisemmin. Mutta nuorena Lahdessa se oli sitä, että kuka on vittu paikan kuningas ja sitten hakataan toisiaan. Ja siinä ei ole mitään järkeä, koska meidän aivot on kuitenkin, ne paurioituu kaikista kovista iskuista ja tälleen. Mä oon kyllä kattonut äijää, vittu äijä kyllä näyttää lyövän aika kovaa, että siitä voisi tulla kova matsi, kun olisi joku PT Vatanen vastaa teistä, Timo. Se olisi kyllä sold out for sure. Kyllä naurettiinkin Vatasen kanssa, pitäisikö pistää eventti päälle ja kerää vitumista fyrkat sieltä pay-per-viewinä. Tota, mutta siis mullahan on se, että mulla ei ole paikkaa, mä opettelen itsekseni tästä, että mulla on 6 ohjattua treeniä. Mä oon täällä 3 kuukautta tänne. No vittu, ei täällä ole ketään lähistöllä. Mulla on reissa pitkälle, että mä pääsen niinku nyt. Eikö siellä ole niinku salisia? Brasiliahan on sellainen paikka. Mutta mä asun Jumalan selän takaisin kutsissa. Ja tässä mulla on hirveästi eläimiä ja vastuuta ja kommunia tässä kaikkea työhommia. Niin mä en oikein päässyt sillä niinku lähteä tästä, niinku, että mä menen nyt vaikka viikoksi. Mutta tässä järjestetään asiat sillä, että ottelu laitetaan kalenteriin. Että okei, 2 kuukauden päässä fightiin. Mä oon maanantaisesta perjantaihin tai maanantaisesta torstaihin toisessa kaupungissa leirillä ja sitten mä tuun 3 päiväksi tänne tekemään töitä ja viettää perheen kanssa ja eläinten kanssa aikaa. Sitten taas, se pitäisi vähän niin kuin järjestää tälleen ja sitten mä tiedän, että siitä tulisi kovaa, että mä tiedän, että musta olisi tuohon, tiedätkö, että kaikella, no sitähän me tästä niin kuin, vähän niin kuin rakennetaan. Me rakennetaan tuota fightiskenne täällä Brasiliassa, niin kuin, tai että mä pääsin sinne sisälle, että täällä on noita influencer-otteluita, niillä maksetaan isoja summia rahaa. Mä kuulin itse asiassa niitä brasseilta emiraateissa, että jos sä ilmoitat edes hotellille siellä, että mulla on eventti,
niin vittu, hotelli antaa ilmaisiksi ne huoneet. Sitten kun mä kerron, että joo, Suomessa, niin mä saan joku 15% alennusta, niin sitten on vaan, mitä vittua, että on ihan hullua. Niin kuin. Et siellä Brasiliassa, siksi mä ihmettelin, että miten teillä ei ole sali, kun tuntuu, että siellä on joka pitäjä, eli joku mustavyö. Ja... No joo, mutta kun mä asun tämmöisessä ihan, niin kuin, vittu, en mä tiedä, asuuko täällä 1000 ihmistä tässä kaupungissa, tämä on niin kuin kylä, tai tämä on asunut landella, okay. Niin kuin, että mun pitää mennä, no ilman ruuhkaa, niin se on tunti per suunta, mutta... Ruuhkan kanssa voi olla 4 tuntia, ja se voi olla vapautta. Sanotaan, että 1,5 tuntia per suunta pitäisi ajaa niin kuin treenille, niin se on, mulla ei vaan ole resursseja siihen tällä hetkellä, niin kuin kaiken tämän sirkuksen. Mun pitää vähän niin kuin keventää monesta jutusta, että hevoset vähän ehkä antaa pois, koska mä voin jättää nyt niitä. Mulla on 2 hevosta, 3 koiraa, 6 kissaa, 3 papukaijaa. Miksi sulla on tollaan eläintarha? No meillä perustettiin eläintarha, se oli se, niin kuin, nyt se juttu, että tämmösiä. Oletko sä niin kuin maanviljelijä tavallaan? Niin. Joo, mulla on täällä semmoinen vajaa hehtaarin plantaasia ollut, missä on appelsiini, banaaneja paljon, limeä, sitruunaa, marjoja, lääkekasveja. Ties mitä, en mä tiedä mitä kaikkea mun kasvaa, kaikennäköisesti. Se näkee se, kun ne kasvaa isossa, että mikä vittu tää on, maistetaan. Joo, tämmönen pikku farmi täällä. Se on rauhallista ja mukavaa elämää. No just eilen, tiedätkö, vittu, kun mä avasin ikkunaa, oli menossa nukkua ja heinäsirkat sirissä, oli semmoinen lämmin iltayö, tiedätkö, ja tosi freshi, on vittu, taivaat on siniset, kun oikeasti niin kun sä lasten satukirja, se ei vittu kemikaaliraitaa taivaalla, tiedätkö, ja ei mitään sellaista mölyä mistään, ei naapuri tai mitään, että ihan semmoisesti, että se luonnon äänissä vaan landella, niin kyllä mä olin sillä eilen illalla, että ei vittu, onneksi mä en asu keskustassa enää, että kyllä tää niin kuin rauhoittaa siinä, tiedätkö, kyllä se vaan niin kuin tosi paljon alitajuntaan tulee kaikki se ärsyke, mitä sä yhteiskunnasta kuulet, jos sä asut keskustassa ja naapurit, kerrostalot, kyllä siinä tulee semmoista, toisiin se vaikuttaa enemmän kuin toisiin, mä vaan aloin tuntea, että se vaikuttaa mulle vähän liikaa, niin mä sitten kevensin tuosta ja päätettiin muuttaa tänne. Ja ollut aika haastavaa kyllä. Niin, tiedätkö, että me muutettiin aluksi tänne, niin laitettiin kaikki rahat tuohon farmiin. Meillä ei ole mitään. Mulla ei ole keittiö, tiedätkö, että yksi asia kerrallaan. Okei, jääkaappi, mikro, hella. Tiedätkö, nyt mä sain sängyn eilen tai toisessa päivänä, että mä nukuttiin patjan päällä lattialla. Okei, mä tarvitsen sängyn runkoa, mä käytän nuo rahat mieluummin kaikkiin muihin. Aina kun tulee tonni sisään, niin tonni ulos. Vähän rakentanut sitä asiaa kerrallaan. Niin, nyt se alkaa olla silleen, että on ilmastointilaitteet, on keittiöt, on sängyt, on omat salit ja ehkä kohta toimistohuoneet. Tämä on joku vuokrattu kämppä keskustassa, missä tämä toimisto on sitten täällä asunut suomalaisia kommunijäseniä, jotka tekevät mulle sitten vähän töitä enää. Oho, ei siellä ole suomalaisiakin. Joo, meillä oli 6 suomalaista plus minä Mellu parhaimmillaan tässä. Ne teki niin kuin hommia meille ja me maksitte niin kuin eläminen täällä. Ja pidetään semmoista Suomi-yhteisöllä pidetty, mutta se on myös vienyt aika paljon resursseja ja energiaa, että jos mulla on tämmöinen kommuuni tässä, niin en mä voi vaan lähteä välttämättä, että sä 5 päiväksi, ja se tarvii johtajaa, tiedätkö? Niin, mutta tiedätkö, nyt kun sulla on tollaiset, kun se alkaa tuottaa enemmän, niin vittu, sinne hommaat valmentaja jostain vaan, että se ajaa niin, aina sul... Kyllä mä kelasinkin, pitäisikö mun lennättää vaan Suomesta joku sankari tänne, että saat elää täällä, että täällä hommia valmentaa vaikka etänä sitten, ja sitten valmennat mua palkaksi siitä, niin saadaan setit kuntoon. Siinä olisi yksi joka päivä, joka saisi treenin siellä sitten. Vedät mulle 40 minuuttia treeni joka päivä, niin mä maksan elämisen täällä sitten ja sit saatte mitä teet vapaa-ajallasi. Ihan hyvä diili voisi olla. Joo, sulla on isoja suunnitelmia näköjään. No me ollaan vähän niin, me pelataan nyt vähän niin kuin samaa skeneä, että jonain päivänä me tullaan tekemään jotain. Me tiedetään sekin, että se onko tulee tapahtumaan. Onko sulla on iso farmi tai jotain tollaista? No, nyt se on sopivan kokoinen. Toki mitä isompi se on, niin se on enemmän hoidettavaa sen plantaasialueessa ja kaikessa, tiedätkö. Me haalittiin vähän liikaa, me haalittiin kaduilta kissoja ja koiria, tiedätkö, kanssa autettiin niitä. Ja yksi hevonen on semmoinen, joka pelastettiin, kun se oli sitä, sille eritetty ruoka. Et sillä oli semmoisessa paikassa, missä se oli ihan vitun nääkiintynyt kuolemaan sillä. Me pelastettiin se ja me piti hankkia sille kaveri luonnollisesti, koska pitää olla annan lajitoveria. Vähän lähtenyt lapasesta omalla tavalla, mutta elämähän kuuluu lähteä. Ja, en mä tiedä, haluanko mä isompaa. Siinä on aina enemmän hoidettavaa. Riippuu vähän, miten menee, mutta tämäkin me ollaan maksettu muutamassa vuodessa pois sitten omasta maasta. Tiedätkö, vedet, aurinkopaneelit katolle, niin sähköt ja vedet tulee ilmaiseksi. Ja plantaasialuetta vähän kanoja, sieltä tulee kananmunia. Se on vähän niin kuin puoliksilla niin kuin omavaraisesti jo elää siinä sitten ilman asumiskustannuksia. Niin sekä ei kuulosta niin kuin hassulle, että jos haluaa vaan kadota, niin voi vaan kadota pyörittää oman pikkufarmiin tänne.
Että jos ei enää jaksa, niin sitten vaan niin sanoo moro, ei enää kuulu. Escape plan, niin sanotusti. Oota ihan sekunti. Hirve, koko ajan tulee kysymystä ravintoloitsijalta, onko alaikäisiä, onko sitä ja onko tätä ja voiko tätä. Mä olin just ennen kuin mä tulin tähän, niin mä olin järjestystenvalvojien kanssa ja katsoa kaikki. Kun Suomessa on ihan hullut noin regulaatiot, kaikki pitää olla niinku ihan niinku täysin merkattu ja hoidettu ja ilmoitettu viranomaisille. Ja tämä oli 8.6. eikö ne nyt? Että joo, 8.6. Kuinka usein sä pitää? Milloin sitten siitä seuraavaa? Katsotaan sitten, miten tämä menee. Et jos tässä tulee hyvä ilta ja mielenkiintoa riittää, niin sitten mietitään vaan, että milloin otetaan seuraavat. Mä tykkään nyt, että se on tuossa Helsingin urheilutalolla ihan tässä niin kuin kalliossa. Et sinne on niin helppo päästä kaikkien ja et mä sain ton niin kuin venue hoidettua. Et mähän kävin neuvottelemaan muistakin areenoista, mutta toi on niin kuin sellainen, kun tuolla on 41 vuotta ollut putkea GB-turnaus, tällainen legendaarinen turnaus, missä tulee ympäri maailmaa nyrkkeilijöitä, niin sit mä ajattelin, että tää on nyt se oikea paikka. Täällä on hyvää energiaa ja täällä on pidetty isoja matseja. Tänne mä haluan sen nyt tämän tapahtumaan. Ja sitten se vaan jotenkin järjestyi niin, että mä sain sen paikan. Joo. Kuulu tapahtuu, se vaan kuulu mennä niin. Joo, kyllä. No mikä sulla on endgame tässä nyt? Onko sulla jotain semmoista 5 vuoden suunnitelmaa? Vai kun sä sanoit, että sä oot kasvattaa tätä Suomessa ja näin. Ja, mutta onko sulla jotain semmoista niin kuin visioa, jotain unelmaa tuon suhteen? Siis mullahan on tähän jo ihan hullut kaikki visiot, että meillä on intro ja meillä on kaikkea sellaisia japanilaistyylistä meininkiä, että on vaikka mitä. Niin kuin, että mä en tee tätä silleen niin kuin UFC, että menette kehään ja ottelette vaan. Että on jokaiselle ottelijalle omat introt siinä ja tällaiset. Että ne ottelijat todella pääsee loistamaan sitten tuolla eventissä. Nice. Ja ei, mä ootan, mitä Jumala mulle antaa, että mä katson, mitä tämän jälkeen tapahtuu ja sillä lailla, että kun en mä yläkerran ukkoon aina niin arvaamaton, tapahtuu kaikenlaisia juttuja. Et viime eventin jälkeen mä olin, vittu, mä enää ikinä järjestää eventtiä, sitten jotenkin se vaan tuli. Sitten mua on hauska, kun nykyään mä tykkään katsoa oikein numerologian juttuja, niin sit nyt on ollut vaan viimeiset kuukausi vaan 3/3 joka paikassa, 9/9/9 ja tällaista. Ja sitten mulla aina tulee sellainen tunne, että vieläkin on oikealla tiellä, kun mä ajelen tuolla autolla. Mähän nauroin silloin joskus, kun me aloitettiin Leveli-podcasti, kun Slimmil puhui noista numerologian jutuista, mutta nyt mä oon niin oppinut vähän silleen, että ehkä siinä on jotain perää. Että ehkä me ollaan sellaisessa luodussa ympäristössä, missä sä sitten näet signaaleja ja tällaista, mutta ei siinäkäs saa mennä liian pitkälle tai silleen, että sä uskot siihen, että nyt näin tapahtuu, koska sit sä voit mennä helvetin megalomaaniseksi ja hulluksi ja luulla ihan vääriä asioita. Kyllä mäkin siihen väärin, kun mun piti valita puhelinnumeroa, niin se mun puhelinnumero luki vaan yhdessä kohtaa 420, mä tiedän, että toi on se. True story. Mä oon ollut tässä breikillä jonkun aikaa. Mä oon huomannut, että energiatasot on paljon korkeammat. Että kyllähän se välillä on kiva poltellakin. Mä just juttelin tässä yhden kanssa. Mulla oli breikki tuossa varmaan 3 viikkoa, 4 viikkoa. Mä en huomannut vittu mitään. Mä olin niin pettynyt. Mä odotin, että nyt mun tulisi fresh olla. Mä herän aamulla eri ajatuksilla tai jotain. Ei mua vaan vitutti enemmän. Niin, no siinähän on aina se, että siinä on se tietty aika, että kaikki poistuu kehosta. Niin, voi olla. Että varmaan pitäisi olla pidempään sitten. Mua huvitti se silloin juhannuksen jälkeen, kun mä olin siellä jahdilla, ja sitten poliisi pysäytti seuraavaa aamuna, ne otti positiivisen THC niin kuin multa suusta, ja sitten ne vei mut asemalle ja otti verikokeet, ja sitten ne sanoi, että no mene vaan ajaa autoa, että et sä vaikuta, että sä oot yhtään humalassa. Ja sittenhän siinä kestää tosi kauan, että se tulee, ja sitten mulle tuli päätös, että joo, että se on negatiivinen. Niin vittu, ne kaivoi sieltä labrakokeista jotain disaploituneita kannabinoideja. Ja sitten sanoi, joo, mutta sä oot käyttänyt kannabista. Sitten mä olin silleen, että okei, että minkä päivän aikana mä oon käyttänyt? Onko mä käyttänyt eilen vai viikko sitten? Et jos mä eilen käytin CBD-öljyä tai öljyä, niin mistä mä tiedän paljon, oliko siinä THC:tä? Ja sitten mä yritin siellä oikeudessakin, että voisitte sitä kertoa mulle, niin kuin, että just nämä on niin hyvät nämä teidän labratestit, että kun mulla on tämän verran näitä täällä veressä, että milloin mä oon käyttänyt, niin ei ne osannut siihenkään sanoa mitään. Ja sitten nämä antoi mulle
36 euroa päiväsakko. Et niitä oli niinku pakko antaa se tuomio siinä, vaikka niillä ei ollut mitään ainetta. Mut mitä tai... jos sä oot käynyt Amsterdamissa? No oonhan mä sielläkin käynyt, mutta kun se just se ongelma on se, että kun ei voi todistaa, että miten pitkältä ajalta exactly. näkyy. No mut se se on katsottu tää Suomeen, siis mähän pidän nykyään, mä sanon ihan suoraan, mä oon täällä ohjelmassakin sanonut, että mä en pidä käräjäoikeuden tuomiota niin kuin oikeastaan minä. Et mitä mä juttelin mun asianajajien kanssa, niin se on se paikka, missä ensin niin kuin haarukoidaan se, että mitkä on ne, mitkä kestää vähän päivänvaloa ne tuomiot. Ja sitten nyt mennään hovioikeuteen sit seuraavaksi, ja sitten se ehkä korkeimpaan oikeuteen vielä. Että toi on niin kuin ihan hullu, että jos se ei olisi näyttänyt niin kuin tavallaan väärin se tikkaritesti, niin eihän ne olisi saanut edes mun verta. Mm. Sitten se on jotenkin vähän huvittavaa, huvittavaa, mutta tämä Suomi nyt on vähän tällä. Onko siellä laillista niin kannabis? Jossain määrin kai. Joo. Tämähän on siis tupakkaa. Mm. Ja kun mä vaan mietin, kun sä puhuit, että sun välillä poltit, että sulla on niitä hulluja bongivideoita, missä nostelet painoa. Ja... Niin, mutta mistä sitä tietää, mitä sitä bongissa loppupeleissä oli? Että oliko siinä kannabista, oliko siinä tupakkaa vai kräkkiä tai mitä siellä löytyy? Ei sitä tiedä koskaan. Saaks kräkistä voimaa, jos nostaa? I don't know, dude. täällä on tuota kräkkikulttuuri kyllä vähän nähnyt. Oikeesti? Joo, dude. Täällä on sellainen paikka kuin Krakulandia. Se on sellainen alue, meidän kaikki kräkristit on niin saarettu, että pysykää siellä tämän reviirin sisäpuolella. Mä kävin vittu siellä Sao Paulo silloin Krakulandiassa. Se vittu oli, kun yhtäkkiä olisit vaan kävellyt, että se kortteli meni, tuli sille alueelle. Mä vaan katsoin, mitä vittu, miksi tää on Walking Dead menossa, että kuvaukset tai jotain, että se kaikki ihan mä katsoin, holy mä ajoin äsken Kallion läpi, niin siinäkin oli yksi pariskunta. Yksi ei pysynyt pystyssä ollenkaan ja niin kuin oli ihan sekopäissään. Ja... Tämä Kallio on kyllä myös vähän sellainen alue, että... Joo, noita on kyllä joka paikassa maailmaa. Itse täällä meidän kaupungissa ei ole hirveän paljon, tosi vähän. Et siinä mielessä, kun ei saa halua katsoakaan ja nähdäkään, että kyllä se mulla on vähän päivä pilalla, kun katsot sellaista, että sä oot sellainen, että varsinkin jos sulla on lapsi tai mitä ikinä, että sä, et sä haluu, niin kuin, että sun ympäristö on semmoinen, tiedät sä. Kyllä. Että se vähän persestä. Meillä on aika alle tunti paketissa, Oliko meillä vielä jotain tuosta eventistä, mitä meidän täytyy tuoda esille, halutaan tuoda? Sitä pääsee näkemään Levelin kanavalta, eikö niin? Joo, YouTubessa ja sitten X:ssä meillä molempia aina striimataan nykyään. Joo. Et kun YouTube on vähän sellainen, että se saattaa sensuroida kaikkea ja ihan, mistä, ihan niin kuin hulluistakin syistä, että taustalla soi joku musiikki ja se tunnistaa sen ja jotain tällaista, niin... Niin siksi me pistetään nykyään myös X:ää se, että sieltä joo. Ei ikinä mikään niin kuin lentämään. Joo. Mutta seurataan, mitä seuraava eventti menee ja milloin seuraava siitä sitten se syntyy. Mä järjestän sulle kyllä pöydän, jos sä tuut Suomeen katsomaan sitä, mutta en mä usko, jos sulla on siellä plantaasi hommat keskellä. Ai siis ensi viikon ottelua vai? Niin. Järjestetään mulle fightti tai joku juttu sitten, kun mä joskus tuun käymään ja tehdään joku hullu setti. No järjestetään vaan. Katsotaan, jos se olisi sitten jo ulkomailla. Ehkä testitimo tulee suoraan Amerikkaan ottelemaan. I mean, let's go. Täytyy käydä hoitamassa vähän viisumihommia kuntoon. Mulla on itse asiassa viisumihommat menossa itse asiassa vähän eteenpäin, että tässä vähän niin kuin olisi mahdollisuutta kanssa lähteäkin tässä nyt. Niin Katsotaan, miten hommat menee. Että mä kovasti koitan oppia ekaksi vielä taas tappeleen, että sitähän pitäisi harjoitella kanssa. Tilaisuuteen tuleminen on yksi juttu, mutta sitten kanssa tilaisuudessa näyttäminen toinen. Täytyy missä sinne treenaa. Tosi rankkaa se, niin kuin se ottelupäivä ja se kaikki niin kuin edellinen ilta. Sitten moni paskoo housuun, niin kuin, että ne ei sitten tuukkaa, koska se on oikeasti henkisesti vitun raskasta. Sä tiedät, että se on... Mies vastaa mies, Mortal Kombat, niin aina jengi kadulla puhuu, että joo, kyllä mä sinne kehään menisi ja kyllä mä pärjäisin. Mutta sitten, kun jos sä et ole paljon sparrannut, niin sä saatat dumpata sun kaikki energiat siihen 30 sekuntia, sit sä oot vaan siellä. Ei jaksa niin kuin ollenkaan. Et siksi mun mielestä on ihan hullu joku Tyson Fury, vittu 12-3 minuutin erää, ihan sairasta. Niin. Joo, ja jaksaa hyvin. Okei, kyllä se vähän tipahti se vauhti siinä, mutta kuitenkin. Niin, mutta sekin, että äijä käy nokosilla ja sitten jatkaa vielä, niin se on ihan hullu juttu myös.
Se oli kyllä hieno ottelu, täytyy myöntää, että se oli kyllä tosi siisti, hyvä ottelu, että hän niin kuin sai niin kuin excitementia, että joskus se on vain niin kuin, ei olisi semmoinen hyvä ottelu, että se ei siinä oikein tapahdu mitään tai loppu liian aikaisen, mutta tuossa oli niin kuin kunnon taistelu ja tasasta meininki, niin se oli kuin hyvän näköinen mun mielestä. Kyllä. Vielä jotain kysyttävää, kysy mitä vaan. No, mitä sun urheilu? No en mä oon nyt vaan dietannut, että ennen kuin mä lähdin matkalle, niin mulla oli jo 10-11 kiloa pudottanut painoa, nyt matkalla tuli vähän pakkiin takaisin, nyt mä oon taas jatkanut tota ruokavalioa. Mä en oo itse asiassa lisännyt niitä sun kananmunia, eikä musta tuntuu, että se helpottaa sitä liikaa. Mut sä tykkäät pitää niinku, sulla on se, että sä teet 6 päivää viikosta ja sit tuli yksi mättöpäivä, eikö niin? Joo. Ja mä en pysty, niin kun, jos mä yhtään niin kun lisään siihen mitään tai rupean kikkailemaan, niin sit se menee heti ihan perseilemaan jossain Hesburgerissa. Mut pysyt sä siinä 6. päivässä kiinni? Joo, kyllä. Mut sit se mättöpäivä se alkaa heti aamulla, kun mä herään. Ai vittu, toi kuulostaa niinku tommosilta ensimmäiset kisadieteet, mitä itsellä kanssa, kun ootti vaan mättöpäivä, että se oli vaan niinku, oli pakko päästä. Tiedätkö, mä oon ihan samanlainen sokerihiiri kuin kaikki, mäkin söin eilen vittu sokeri, siksi mä oon niin vittu pullen näköinen tällä hetkellä. Mutta tota, niinku, mulla oli yksi ajahuaska-seremonia, jossa mulla tapahtui semmonen klikki, että se vaan muuttui niin vitun mustavalkoiseksi. Niin sit mä tein sen kissa, mä olin kissadietin, mä vaan nauroin, että nyt tää menee muuten helposti tää kissadiettiminen. Mulla on vaan niinku, mä laitan semmosen klikin päälle, niin se on on-off. Se on vaan, mä painan vaan nappulaa, niin se vaan niinku muuttuu se dopamiinihinku pois. Ja sit se niinku kurinalaisuus on niin saatanan helppoa. Et sit se on niinku muuttuu vaan. Sit vahinkin jos plääräät vielä jollain antiestrogeenilla pois, niin se muuttuu vielä niinku robotiksi siinä vaiheessa. Mut mulla tapahtui semmonen klikki, että sitä ennen mulla mä kärsin, mä tein ihan tota samaa, tiiätsä, että vittu, milloin mä saan cheat mealin, niin cheat meal on aluksi mennä mäkkäriin, sit pitää hakea 500 grammaa irtokarkkeja Filmtownista. Niin mitä vittua oikeesti? Niin jos puhutaan nyt näistä saatanan syömishäiriöistä, tiiätsä, mutta onhan toi on ihan vittu mentally fucked up, you know. Miksi sun pitäisi tuommoista tehdä? Mikä sen niin luo? Eihän sitä luonnollisesti meillä on ollut tuommoista mahdollisuutta access, että me ollaan lauantai ja huomenna syödään tolleen eri tavalla. Niin kuin, ei se ole niin mitään järkevää. Toi, niin kuin, me ollaan itse luotu tuommoinen järjestelmä jollain niin kuin karkkipäivillä, että pitää saada, koska karkkeja on olemassa, mutta niitä ei voi syödä joka päivä. No, mihin aikajaksoa me saadaan sitten tuommoinen mahutettu? Tuo on niin kuin, tommoinen niin kuin yhteiskunnan luoma häiriö, vääristymä meidän päässä. Se on meidän pään sisällä, koska me molemmat himoitaan sitä ja me ollaan siinä, niin kuin, että ei voi lisätä. Tämä on niin kuin ohjelma, joka on asennettu ja näin sen menee, tiedät. Tämä pitää olla, mutta mä voin täysin ilman. Mutta me ollaan itse luotu se. Toimii nyt tosi hyvin silleen, että mä aloitin tänne, mistä mä sain, että nyt mun on pakko tehdä tämä, kun mulla olen verenpaine jo ihan vitun korkea ja kaikkea. Ja paljon se oli, jos oli korkea? Niin kuin oli jotain. Olikohan 150 ja jotain 90. No ei se nyt vielä niin paha kuitenkaan. Mutta se oli mulla oli tosi paha olo ja tälleen. Nyt kun mä oon vetänyt tätä, niin mulla tippui johonkin 70 ja 120 niin pelkästään. Ja tietysti se cheat-päivä on vähän sellainen. En mä nyt sitä nyt tiedä, ihan sairaaksi vedän, mutta kyllä se nyt aika sairas silti on. Mutta mun tarkoitus on nyt se ja mun visio on se, että mä vedän sitä niin pitkä, kun mä painan joku 100 kiloa, eli vielä joku 30 kiloa alle pois, jotain tällaista, 30 kiloa about. Ja sitten mä voin ruveta syömään silleen vähän vapaammin ja järkevän, mutta mä haluan nyt vetää tämän yhden kärsimyksen nyt tästä alta pois. Mulla on itsellään, just jos puhutaan niin kuin mielellisistä vioista tämän suhteen, niin kuin sehän on niin kuin puhasta, käytetään sanat kamaa. Se on kama, kyllä. Se sokeri on kama. Se on, nyt puhutaan kaman vetämisestä ja miten me luodaan se strategia, miten me voidaan vetää kamaa, niin kuin, miten me saadaan vetää kamaa ilman, että se on niin kuin ongelmia, tiedätkö? Niin mulla on se basically, että mä teen niin paljon töitä ja pitkiä päiviä, niin mä ajattelen, että mut illalla sit kun mä pääsen laittaa työjutut kiinni, puhelimen pois, mä pääsen sängylle istahtaa, mä syön mun viimeisen aterian, niin se dopamiinin määrä, mikä siinä on, täytyy olla korkea, koska se mä odotan, niin se tarkoittaa sitten sitä, että sen niin kuin, niin mä syödään illalla tosi hyvin, mä syödään sellaiselta lohta ja bataattiranskalaisia, mutta sitten siinä pitää olla kylmä pepsimaksi jäällä, ja sitten siinä pitää olla joku pieni joku jälkiruoka, ja sitten siinä ehkä joku hedelmäsalaatti vielä, tiedät sä, kylkeä, ja sitten pitää olla bluntti siinä valmiina käärittynä, mä poltaisin savukkeen, tiedät sä, samaan aikaan, kuin, että se bluntti sitä varten, että sä saat sen dopamiinin isommin, ja se aika kestää hitaammin
niin sä niinku maksimoit sen, niinku sen dopamiinin, sen mielihyvän vetämisen siitä hetkestä. No, on oikein niinku ihan fucked up. Mutta se on jonkin sortin strategia, millä mä oon niinku jaksanut painaa tosi paljon. Niin kun sä sanot tosta, että sulla on se yksi juttu viikkoon, niin mulla on yleensä joka ilta semmonen, mutta se on paljon intensiivisempi ja lyhyempi juttu sitten, että missä määrin kukin haluaa vähän niin kuin paheiden, miten sä sanot tämmöinen, paheiden määrä on aina vakio, tai tiedätkö, sä vähennät yhdestä, niin toista tulee tilalle. Morjesta, laitetaan video ihan lyhyeksi aikaa pausille, koska mä haluan nopeasti kertoa sulle mun uudesta yhteistyökumppanista, nimittäin Karviaisten tilasta. Tämä on perheyritys, suomalainen perheyritys, joka teettää erittäin korkealaatuisia härkäpaputuotteita. Löytyy härkäpapurouhetta, härkäpapuvalkosuklaata, härkäpapumuroja. Nämä on todella korkea proteiinipitoisia, eli ne sopii meille bodareille erinomaisesti. Todella moni mun valmennettava on myöskin tykästynyt näihin. Mun isoveli on vegaani, ollut toista 10 vuotta tässä vegaanina, ja hän kehui nämä myöskin taivaaseen asti. Tilaamalla Karviaisten tilan tuotteita te tuette myöskin suomalaista maataloutta, sekä te saatte itse erittäin terveellisiä, proteiinipitoisia, herkullisia ravintoaineita, joita me kaikki halutaan, eikö niin? Eli käykää tsekkaamassa karviaistentila.fi, käyttäkää koodia testotimo5. Suosittelen ehdottomasti tuota pakkausta, mistä löytyy vähän kaiken näköistä, niin saatte tosi paljon kirjavuutta teidän ruokavalioon. Mä itse laitan tosi monelle valmennettavalle noita härkäpapumuroja aamulla, sekä mä laitan tosi useasti härkäpapurouhetta iltapalaan, jotta saadaan vähän erilaista proteiinilähdettä sekä korkea kuitupitoisuus viimeiselle aterialle, jolloin se proteiini myöskin imeytyy hitaammin pitkin sitä sun yötä, jolloin sinä palaudut. Eli käykää tsekkaamassa karviaistentila.fi, käyttäkää koodia testotyyma5, eipä mitään, palataan videoon. Pistetäänkö purkkiin? No pistetään, jos tää on tässä. Mä luulen, että tältä erää tässä on hyvä. Pitäisikö ottaa sen eventin jälkeen uudestaan? Käytäisiin vähän läpi sillä tavalla, niin kuin jos me käytäisiin se eventti läpi. Ja mä halusin kuulla nyt, että mitä sanoit, että oliko se kolmas jälkeen saatu valmis luovuttaa. Ja nyt mä näen sun inspiraatio kaiken tämän. Sitten kun se eventti tapahtunut, niin mä halusin aika nopeasti sen jälkeen ottaa, tiedätkö? Että mä näkisin, että fiiliksen sä oot, vielä kun se on tuoreessa muistissa, mitkä oli hyviä juttuja, mitkä meni vituiksi. Ja oliko toi viimeinen eventti vai onko seuraava jo niin plänissä? mä haluan pysyä ajan tasalla ja kuulla tästä enemmän ja pallotella, koska mä itsekin vähän niin kuin alan tekemään vähän samaa juttu. Mä en tee eventtejä, mutta mä tuun olemaan osallisena eventteissä. Niin kuin that's the game plan. Mä haluan vähän niin kuin kuulla sun perspektiiviä vähän itsekkäästi tässä. Että, ja yleisö varmasti haluaa myöskin kuulla, että miten se meni. Ja merkataanko siitä sitten eventin jälkeen joku pari päivää, joo, niin otetaan uusi jakso. Voidaan ottaa sillä, että jos tulee kysyttävää kysymyksiä Junnulle, niin voitte heittää kommenttikenttää. Tämä on hyvä, että tässä jakson ihan lopussa tämä kysymyksiä Junnulle, niin vaan sellaiset todelliset kuuntelijat ja oikeasti kiinnostuneet esittää kysymyksiä, niin, ne, niin siellä voi olla hyvä settiä. Tee tälleen, heittäkää kysymyksiä Junnulle, kommenttikenttää, me odotetaan about parin viikon päästä, 2-3 viikon päästä uusi setti, niin kuullaan sitten vähän, miten eventti meni.